Eikö sama kumpaan suuntaan tätä reikä tulee yhtä varmasti joka tapaa. Minä luulen, että sä pyörität sitä väärää suuntaan. Koko toinen. Ei jumala. Mä luulen, että täällä on pikkasen väärä terotuskulma jäänyt joltain. Ai miau. Hukka. Käy hakee uusi kaira. Hae kaira. Hae kaira. Aha, et hakenut kaira. Tää meni ihan putkeen tää meidän pilkkireissu. Nyt lähdetään hakemaan uusi kaira. Olla terällä pystynyt hevo perseeseekään. No, tätä on hyötyliikuntana tää eestakaisin kävely. Nyt on uusi kaira, katsotaan miten käy. Tää on varmaan ihan yhtä huono. Mitä sanoo meidän poramestari? Vähän tekee jälkeen. No niin. Hukka, pois. Mä otan paksua ja... Noniin. No nyt. Tämähän pyree. Otahan huikka. Hukka, ota huikka. Hukka ei ottanut huikkaa. Tässä on jotain näkkäriä näköjään. No tää kättelee ihan täysin perässä. Ei, mut kyllä sinä Pois. jälkeen Pois. Minkäs takia sulla on hukka kauha suussa? Oppas tänne. Tule. Aha. Hukka. Tuoppas näyttää. Joo. Koira vei sohjon. Koira vei sohjokauha sitten. Hukka! Tänne! Tuoppas näyttää. Eipäs tuukka. Se ottaa, että sä lähestyt sitä. Joo, se tekee tätä kotona. Joo, se uunottaa ihan 6-0. Joo. Se on oma leikkisi. Toinen onko sanoo se, että tuuppas näyttää.
Pelataan se tätä peliä. Mut joo, nämä on ne parhaat kalapaikat kyllä ollut aina täällä. Että Mikä? parhaat kalapaikat ollut tää sektori tässä. Joo. Niin tästä on todistetusti tullut jotain. On. Kesäisin tulee ihan perkeleesti ja talvisin on tullut niinku ennen, mutta nyt tää on ollut jotenkin silleen useamman talve, että ei niinku, ei tätä oikein sano kukaan. Joo. Tuo on varmaan kun se on niin saatana tumman vesi, niin se ei oikein meinaa haluta iskeä. Pelloksen tehas hiipuu, niin asukkaat häviää täältä. Kyllä. Ja jos on sydäntalvi, Niin. tässä käy vaikka keväällä ihan viimeisellä jäällä, niin vois kokeilla sille, että sillähän se voisi olla. No sehän se on niinku parhaitakin pilkkikelejä ylipäätään. Nythän on vähän tämmönen niinku kevätkeli. Periaatteessa. Kevättä rinnassa. Ennen oli kaikki paremmin. Ennen oli kalatkin isompia. Ennen oli kaloillakin näillä kävi. Ei kato, ne on vegaaneja vissiin nekin nykyään. Ois. Mut jos jotain on, niin Ois sitä. kaiken järjen mukaan pitäisi jotain kuitenkin tulla jossain vaiheessa, kun ahvenhan kiertää parvessa tätä lampeen ympäri. Tai järveen. Tässä koko päivä istuu saman reikäalueen lähellä. Niin. Niin kyllä ne jossain vaiheessa pitäisi tulla kohdalle sitten se, että joku olisi kävisi jotain morsettamassa tonne, mutta kun ei. Kyllä. Tai sitten ne liikkuu vaan niin älyttömän hitaasti. Jaksota perehtyä tuohon dynamiittikalastukseen. Joo. Ensimmäinen nykyori. Oli. Oli. En saanut kiinni. Eli siellä joku siellä on. Täällä on joita. Oli helvetin varovainen oli. Se voi olla, että dynamiitillakin pelkästään saisi vain nää jäät irvittää. Todennäköisesti yhtään kalaa ei tulisi sinne. Mutta ei se mikään mahdottomuus ole, että yhtä lailla ne kaikki järvetkin kuolee samalla lailla kuin joku Ristiinakin kuolee. Että porukka häviää sieltä ja Niin. tästäkin ne on lähtenyt varmaan Lappeenrantaan. Niin tuolta se vissiin se alajuoksi taitaa olla tuolla piessä. Joo. Mä koitin katsoa vähän kanssa, että miten se virtaus menee sitten, että mihin suuntaan se pyyhkii täällä. Toisaalta sitten taas tämmöiset niinku umpinaiset lätäköt, niin on ihan älyttömän potentteja paikkoja ja semmoinen, että sieltä oikeasti saa ison kalan myös. Kyllä. Kyllä tää on semmonen meininki, että kyllä tässä kaksi nälkästä narraa toisiaan vittu.
Joo, ei ne kalenterit, ne ei oo itse asiassa ihan hupiot. Joo, kun se vissiin, minkä sä kato mulle linkkasit eka, kun siinä oletuksena Helsinki, niin siellähän se näytti syöllä, minä kalla tappasin ristiillä siihen, niin tyhjä koukku. Joo. Valitettavasti tämä Tuukka taisteli tämän sodan turhaan, teidät ylennetään korppaamista. Tyhjää siellä. Ota tuo yksi reikä, mikä tuossa vasemmalla, niin saadaan pistettyä tää. Mikä? Tuon jälkeen on yksi reikä, niin kokeilepas siitä. Oliko sulla koukki? Oh, missä se on? No varmaan tuolla. Miksi te pidät taskussa? No, en mä käyttänyt, kun ei oo kulunut ihan hirveästi. En nähnyt tarpeeksi. Pitää mukaan. Pitäisikö sun kokeilla vaihtaa pilkki? Siellä on se toinenkin. Se oli vähän erinäköinen mun mielestä se.